kilpailunjohtaja järjestävän seuran Ylätikkurilan Kipilän Tuija Lintunen. Miten näet painikatapahtuman osana suomalaista huippupainia? Merkittävä asema suomalaisten painijoiden kannalta. Puhun lähinnä myös meidän maajoukkojen edustuksesta, mutta tämä on tilaisuus myös monille nuorille urheilijoille tulla kokeilemaan, että missä mennään kansainvälisellä tasolla. Puhuit tuossa tiedotustilaisuudessa painin positiivisesta nosteesta. Mitä tarkoitit tällä? No mä tarkoitan niitä muutoksia, joita kansainvälisen painiliiton aloitteesta on viimeisen 6 kuukauden aikana saatu aikaiseksi ja on toteutettu. Se näkyy matolla ja se näkyy myös niin kansainvälisen painoliiton hallinnossa ja niissä asioissa, jotka olisi ehkä jo aikaisemmin pitänyt muuttaa, mutta nyt ne muutokset on saatu sitten aikaiseksi. Ja toinen tämmöinen positiivinen noste on tietysti myös suomalaisten noste. Ja tällä suomalaisella nosteella tarkoitan erityisesti sitä, että maailmestaruuskisat meni poikkeuksellisen tyylikkäästi suomalaisten painijoiden osalta ja näyttää siltä, että Euroopan mestaruuskisoihin niin mennään hyvällä joukkueella ja siellä on menestymisen mahdollisuudet. Milloin painiurheilija on parhaimmillaan, että mitkä asiat siihen vaikuttaa, varmaankin ravinnon, harjoittelun ja levon suhde, mutta mitä muuta on sellaista, mikä on kriittistä? No tietysti semmoinen, että osaa olla rauhallinen siellä matseissa ja sitten osaa hallita sitä omaa tulisuuttansa ja ajoittaa se oikeaan hetkeen. Eli semmoinen, että osaa hallita niitä tunteita ja sitten on motorisesti taitava. Vantaan painikap alkamassa. Mitkä tunnelmat, mitä odotat tältä turnaukselta? No suomalaispainijoilta hyviä näyttöjä, että tästä se alkaa tie kohti koti EM-kisoja. Ja itsekin odottelen, että pääsee taas painikisoja seuraamaan. Että MM-kisoista on 2 kuukautta aikaa ja kyllä tässä jo mieli matolle tekee. Millainen on sinun mielestäsi Suomen painin taso verrattuna muihin maihin? Kyllä siellä on muutamia nuoria, jotka on niin kuin hyvin lähellä sitä läpimurtoa. Ja Haapamäen Jani, jonka mä oon tuntenut pitkään, niin hänen uusi yrityksensä päästä maailman huipulle, niin lienee toivon mukaan se tulisi sitten siellä Vantaalla. Sitten tietty seuraava tavoite on, että me saadaan nostettua Rio-olympialaisia enemmän kuin 2 painia. Ja sitten myös sitten vielä pitemmälle, niin me saadaan paini jatkossa pysymään niin kuin mitalikannassa. Parhaat piirteet painissa? No se, että pääsee ottaa mittaa siitä toisesta miehestä. Ja tietysti se, että tämä vaatii kovaa treeniä ja ahkeruutta, että päästään sinne huipulle. Suomen harjoittelukulttuuri, miten se eroaa muista maista? Ei se kyllä hirveästi eroa. Että ainoa mikä meillä on tietty hankaluus on, että meillä on pieni maa ja sitten meidän kaikki parhaat painijat on vähän ripoteltu tuonne ympäri Suomea, että ne joutuu ehkä näissä kotiharjoitteluolosuhteissa pikkasen tinkimään siitä, että ei löydy niinku tarpeeksi paljon ja tarpeeksi tasokkaita harjoitusvastustajia. Että sitten joudutaan kompensoimaan ehkä jonkinlaisella voiman kautta muilla kestävyysharjoitteilla sitä painia. Että ainoa, mistä se ero on, niin on ehkä näissä. Ja sitten tietty, ehkä pikkasen meillä saisi olla enemmän semmoista perustekniikan harjoittelua vielä tuolla nuorena, että se varmasti tulisi tehtyä oikein. No ulkomaalaista siellä on semmoinen venäläinen kaveri kuin Roman Vlasov, joka nyt voitti 2012 olympialaissa kultaa ja on ollut maailmestaruuskisoissa tänä vuonna hopealla ja edellisenä vuonna kultamitalilla. Ja on hänellä muitakin saavutuksia, muun muassa Euroopan mestaruus, että siinä on kova kaveri. Siinä on se tähtäisi, että hänet pitää voittaa, jos haluaa siellä kirkkaammalla mitalilla joskus olla. Sitten tulevaisuuden tavoitteista ja suunnitelmista, mitä sinulla on? No, päätavoitteena on 2016 Riossa. Ja mitä nyt tässä muita on, niin yritän vähän opiskella ja luoda omaa ammattia ja muutenkin sitä tulevaisuutta sitten painiuran jälkeen. Mitä sitten keksii. Että täällä urheilijauralla ei kuitenkaan tule sen verran tienattua, että voisi sitten loppuelämän vaan lokoilla jossain. Se kuitenkin päättyy siinä 30 pinnassa. Pitää miettiä, mitä tekee sen jälkeen. Painin säännöt muuttuvat jatkuvasti. Missä mennään tällä hetkellä? Tästä jaksopainista ollaan luovuttu, eli aikaisemmin
painittiin jakso voitosta ja kun voitti kaksi jaksoa, niin voitti ottelun. Nykyään painitaan 2-3 minuutin jaksoa ja pisteet lasketaan yhteen ja se kummalla on enempi pisteitä voittaa ottelun. Tämä on selkeästi yksinkertaistanut seurata näitä asioita ja selkeä parannus. Tulevaisuudessa edullinen energia tulee maasta. Stiebel Eltron. Markkinoiden tehokkain maalämpöpumppu. Ota yhteyttä alueesi edustajaan. Stiebel Eltron. Saksalaista energiatehokkuutta. Viking Cinderella palaa hetkeksi Helsinkiin. Kerätkää kaveriporukka kasaan ja lähtekää nauttimaan Itämeren parhaasta viihteestä. Varaukset osoitteesta vikingline.fi. Tervetuloa tänne Vantaan urheilutalolle seuraamaan painikap-kisoja. Aamupäivän painit on nyt painittu ja seuraavaksi kisakooste siitä. Suomalaisen Joona Larmilan lauantaiaamun painit alkoivat vahvasti hänen voittaessaan Akseli Tarinon, mutta toisessa ottelussa hävisi Jarno Olanderille. Larmilaa ei siis nähdä illan finaaleissa. Ylätikkurilan kipinän Antti Mäkisen päivä ei alkanut toivotulla tavalla, kun Pietarin Mufsar Dukushev vei voiton heti ensimmäisessä ottelussa. Loppuaamupäivä sujui kuitenkin sen verran hyvin, että Mäkinen nähdään illan otteluissa. Katsomassa painia seuraamassa oli myös kansanedustaja ja Tampereen alueen olympiavalmentaja Marko Asell. Omat aktiivipainit ohi, työ valmentajana jatkuu. Kerro vähän tästä. No joo, nyt nuorten olympiavalmentajana Tampereella pari kuukautta ollut ja aikaisemmin tietysti ollut tässä valmennustouhussa oman töiden ohessa ja niiden päälle talkootyönä, että nyt kun saa tehdä sitten tämmöisenä ammattivalmentajana, johon tämä lähtötilanteena on ihan erilainen, että nyt pääsee paneutumaan paremmin tähän valmennustouhuun ja sopii mulle ja mä tykkään kyllä. No meillä Tampereella tähän olympiatiimiin kuuluu Joona Larmila, joka tuossa paini äskettäin, sitten purolaisen velikset Sakke ja Roni. Sitten Valtteri Moisio, joka painii huomenna täällä, ja Jussi-Pekka Niemistö, joka myöskin on huomenna kehissä, ja Henrik Naapi, joka on myös urheilulukiolainen Tampereelta, niin nämä on niin kuin tämä ydinryhmä. No, nuorilla on tietysti tavoitteet korkealla. Ehkä ovat asettaneet itse mielessään koviakin tavoitteita. Mä uskon, että kaikki, jotka mun tiimissä tässä painin, niillä on tavoitteet korkealla, ne on sitoutunut hyvin harjoitteluun, ja se on se pääasia. Siitä myös näkee sen, että heillä on todella kova niin kuin palo ja polte tehdä tätä hommaa, ja se tarvitaan, jos haluaa päästä huipulle tässä lajissa. Muuten siitä ei tule mitään. Virolaisen Alo Toomin alku ei sujunut hyvin, mutta pääsi kuitenkin lopulta pronssiotteluun, jossa vastassa on Petri Luoma.
Liettualaisen Edgaras Venkaitisin päivä alkoi vahvasti, kun algerialainen Benaissa jäi kakkoseksi tiukassa ottelussa. I think first match will be tired a little bit because my opponent was defense always. And now better, how you see. What do you think about the level of the Vanta Cup tournament? Little bit not very very hard or not very easy. Normal. Normal. Yes. Venkaitis nähdään illan loppuotteluissa, joissa ensiksi vastaan nousee Venäjän Maxim Surkov. Tofan Ahmadi nähdään myös loppuotteluissa ja aluksi vastassaan Aram Akopian. Tulevaisuudessa edullinen energia tulee maasta. Stiebel Eltron. Markkinoiden tehokkain maalämpöpumppu. Ota yhteyttä alueesi edustajaan. Stiebel Eltron. Saksalaista energiatehokkuutta. Viking Cinderella palaa hetkeksi Helsinkiin. Kerätkää kaveriporukka kasaan ja lähtekää nauttimaan Itämeren parhaasta viihteestä. Varaukset osoitteesta vikingline.fi.